Dodi, päivä 3. Keijo näyttö, ensimmäinen otto. Ihan sama mikä biisi. Laita vaikka joku saasta. Tää on nyt sit final. Joo. Ensimmäisellä viimeisellä sisään. Joo. Sitten loput 3 raitaa. Ollaan se vähän miltä tää lähtee. Mennään siihen. Kuuletko tota itteäsi? Aika selkeä. Oh, mä rupeen syömään. Hirveä nälkä. Jotkut nauhoittajat, toinen basisti rupee vaan syömään. Vaihdan kieliä. Olen kielimies. Niinhän me kaikki. Hyvä. Pystyt melkein toimimaan. Melkein. Noin. Kevyen päälle. Keijo luuppaa itteensä. Sinappi ja tsentarii ja Karjalan piirakoisa. Banaani. Kuulostaa setiltä. Kuulostaa settilistalta. Settilista. Mulla on sipsei. Jävällä on niinku ruuat messissä. Mulla on. Mä kävin Lidlis. Sain haavalla. Tai sä toit sieltä kokiksen? Tuu saa siis pihalla. Pepsin. Mähän sanoin sulle, että mä lainaan sut. Joo, mutta siis toi toi sitä ihan kaikille tässä kyllä. No niin. Mut tota, onks se kylmää edes? On. Oh. Yeah. Lelle. Lelle voisi olla helpompi.